varjoon katson, puun oksalla huomaan pääkallon. Termosta pulloon. Tänään me ollaan tällä videolla aivan erityinen vieras, nimittäin mun iskä, Kari. Moi. Me tehdään sellainen video, jossa me muutetaan mun iskä gootiksi. Tää videoidea tuli teiltä. Te olitte laittanut kommentteja sinne minun äidin ja iskän kanssa yhdessä tehty video, että joo, että ehdottomasti kannattaa tehdä semmonen video, jossa muutat jommankumman vanhemmista gootiksi. Ja sanot sitten, että vapaaehtoinen tätä videoa varten. Arpa lankes mulle. Kautta likaisten varpaatteni. Me aloitetaan tää projekti sillä, että me värjätään iskän hiukset mustaksi, koska eihän gootti voi olla gootti, jos sillä ei ole mustia hiuksia. Ja sitä varten meillä on tämmöstä suihkutettavaa hiusveriä, joka toivottavasti pitäisi lähteä pesussa pois. Jos ei lähde, niin sit ollaan... Sit on vähän voi. Töissä, niin mustat hiukset päässä. Normaalilla pesulla, shampoo-pesulla, se 6 kertaa, niin ei lähtenyt mihinkään. Sitten otettiin järeimmät aseet käyttöön ja kookosöljyä. Ihan ehtaa kookosöljyä, 2 desiä hiuksia hangattiin, niin sitten rupesi lähtemään ja 2-3 shampoo-pesua. En ole varma, että onko lähtenyt vieläkään kaikki, mutta näillä mennään. Kokemuksista tien sanoa, että me on itteni saanut sotkettua tällä värillä niin pahasti, että... Nyt tulee vähän sotkea tämä väri, kun mä muistan, että itellä kun me laitoin tätä, niin se oli niinku joka paikassa sitä niinku. Oliko se oli sama väri? Ihan sama väri, se oli ihan siis se, joo, se sehän oli pitkin minun noamaa se koko väri sillä. Sitten koska kootilla pitää olla myös geesi, niin me tehdään tämmönen geesi. Eli ensin me laitan tähän tämmöstä hiuspuuteria. Sitten me tupeerattaa vähän sen. Sitten me on täällä tämmönen vahapurkku. Oletko se tehnyt koskaan itsellesi iskä keessi? Enpä muista, että olisi ollut. Sitten puntari on ollut. En ollut puntari. Etkö? En. Mulla on ollut semmoinen takatukka, niin kuin kuului ollakin 80-luvulla. Jääkiekko oli jo takatukka. Brylkreemi hiuksissa. Ja... Oli. Mitä se tarkoittaa? Rasvaa, eli hiusrasvaa. Teddy. En ole ikinä kuullutkaan. 50-luvun lukki. Niin. Jaa. Se oli 70-luvun lopulla maassa. Silloin kun oli Pelle Miljoona. Teddy and the Tiger. 70-luvun lopulla. Sen jälkeen me päästään sitten luoman kimppuun. No, lähtetään ainakin ihosta tämmöisellä meikkipyyhkeellä, että on se vielä toivoa jäljellä. Eli tää nuoman laitto me aloitetaan tälle oikeanoppisesti niin kasvorasvalla. Mikä? Bulldogki. Mutta se oli sen, että for men, että me en ottanut tällä kertaa semmoista naisten kasvurasvaa tähän. Semmoinen tummelilemu. Sitten meillä olisi tuolta eBay-ihmemaailmasta tällaisen hienouven kuin Snow White Milky Lotion. Onko arvosta, että mitä tää voisi olla? En minä tiedä. Snow White. Lumikki. Kyllä. Siis minä yritin etsiä niinku tämmöisiä vaihtoehtoja, niinku että jos haluat niinku tämmöisen goottikalpeen ihon myös muualle kuin naaman. Niin tämä on siis käytännössä tämmöistä niinku vitivalkoisen väristä kasvorasvaa. Minä itse just mietin, että kukahan tämä haju on kehittänyt, kun siis tämä haisee semmoiselle vanhan mummon niinku vessalle. Aika mielenkiintoinen on. Koska minä olen sitä mieltä, että minä haluaisin tähän luukkiin vähän sellaiset niinku astetta asenteellisemmat kulmakarvat. Niin meidän pitää tehdä jotakin noille vanhoille kulmakarvoille. Meillä on sitä varten täällä tuollainen paperiliimatuubi. Ja täällähän siis drag queen käyttää tosi ahkerasti niin siihen, että ne omia kulmakarvojaan peittää ja sitten piirtää ne siihen päälle vähän niin miekin tähän tyyliin. Täytyy kyllä silti testata oman kämmenselkä ennen kuin me uskallamme naamalla, että kyllä se lähti vedellä pois. Eli me lähdetään laittaa tätä niin kuin tälleen karvan vastaisesti. Tää ensimmäinen kerros. Sitten toiseen suuntaan. Sitten tähän vaalean kasvupohjan tekemisessä me käytetään 2 eri meikkivoitta. Ihan sen takia, että jos laittaisi pelkkää tätä manikpanikkia, niin tulisi semmonen tämän värinen nuoma. Ja tällä saa sitten vähän tasoitettua sitä, että me esimerkiksi itse käydään 2 meikkivoitta just sen takia, ettei tuu sitten ihan semmonen kalman kalpea, vaan saa vähän myös sitä ihon värikissä. Aika hyvä se. Niin miltä näyttää? Kalmalta. Kalmalta.
lähtee sitten kaupungille tuonne kysymään. Sieltä kattaa. Sitten tässä vaiheessa me ruvetaan tekemään silmämeikkiä. Ja aloitan silmämeikkiä tekemään sillä, että me laitan ensin vähän tätä valkoista. Paitsi että hei, primeri puuttuu. Joku unohti primerin. Ensin primeri. Tiedätkö, iskä, mitä tällä primerilla tehdään? Se on sama kuin maalauksessa, käytetään pohjamaalia. Tarttuu pintamaali paremmin pintaan. Kyllä. Mm-hmm. Päästään sitten sen jälkeen. Eli minä laitan tähän sisäänurkkaan tätä valkoista luomiväriä sillä, että sen saisi vähän paremmin häivytettyä sit siihen mustaan. Ja sen lisäksi minä laitan sitten tätä valkoista tänne kulman alle. Koska me haluan nostaa sen luomiväri aika ylös, niin me saan sitten häivytettyä sitä tähän valkoiseen. Miesten meikkaaminen on yleensä mutta aika paljon hankalampaa kuin naisten. Kun yleensä miehet valittaa aina siitä, että kun niitä silmiin tökkii, että se niinku sattuu. Ja sitten varsinkin kun yrittää laittaa sisään tuohon vesirajaan sitä kajaalia, niin harva mies pystyy ottamaan sitä sille, että ne ei älähtäisi ainakin jollain tavalla. No eikö ole siihenkin tottunut, kun me värjättiin silmät ja silmäalukset ja katsotaan sillä. On muuten hankalaa meikata toista, kun ei ole ikinä. En ole muuten koskaan varmaan meikannut miestä silleen, niin että laittaisi näin reilusti tuota kaikkea tärpättiin nuomaan. Ja sitten tätä ihan mustan väristä. Tällä tehdään sellainen, vähän semmoinen, tiedätkö, semmoinen dreadcoat-tyyppinen luukki. Elikkä minä haluan vettää tätä aika pitkälle tänne ohimoille asti. Ja dreadcoat. Tradcot, semmonen eli traditional gothic, semmonen vähän niinku 80-luvun henkeen. Okay. Niillähän on aina semmoset hienot terävät saappaat niillä tradcot miehillä ja... Tradcot vai? Tradcot. Oh. Elikkä niinku traditional gothic. Okei, okay. Me poliitte tradcot. Ja sitten niillä on yleensä aina sen lisäksi tosi voimakkaat mustat meikit. Silmät auki. Mä ajattelin, että kun yleensä aika monet tällaiset traditional gothic-tyyppiset miehet aloittaa niiden kulmakarvot tosi niin kuin läheltä tuota luomiväriä, niin mä ajattelin kanssa samalla tyylillä piirtää sitten tästä. No niin, sitten toinen. Tää on kyllä voi että... Miksi tämä pitää olla aina niin hankala tai toinen silmä? Me itse tykkään tehdä silleen, että kun me piirrän vaikka itselleni kulmakarvoja, niin sitten me häivytän niitä tuosta alusta vähän se, että ne ei tule ihan sitten niin jyrkät, vaikka näistä kyllä nyt ei hirveästi semmoisia luonnollisia saa tekemälläkään, mutta kuitenkin. Sitten tämä vaihe, mitä kyllä se joka ikinen mies inhoaa, eli tässä on sitä eyelineri ja sitten on tätä ripsiväri. Eli nyt saat katsoa sitten ylöspäin. Täällä pyytää. Iskä, kun kaikki naiset laittaa joka päivä tälles. Ei, on mukava. Ei ole todellista. Kyllä kuule. Ei ole. Mä laitan vielä vähän tuonne toiseen. Ei ole todellista. Ei. Noni. Noniin. Sitten on tää ripsiväri tässä. Okei. Eli... Taivuttaa jo se ripsi. No niin, totta. Eli nyt sitten osa sen tälleen. Silleen, joo, ja sitten silmä vähän enemmän kiinni. Joo, silleen. En osas tuolle vapautta. Ai jaa. Sitten kun meillä on tässä tämmönen kaunis tämmönen gotti silmämeikki valmiina, niin sen jälkeen me lähdetään tekemään tämmöstä gotti-tyylistä huulimeikkiä. Eli sen me aloitan sillä, että meillä on tää sama eyeliner, jolla me rajaan ensin nuo huulet. Sitten me varasin tätä varten Jeffrey Saarin Weirdo-sävystä huulimeikkiä. Voit pitää vähän aikaa silleen. Kyllä. Joo. Mä
meillä alkaisi olla tämä meidän juhlameikki aika valmis. Siitä puuttuu vielä puuteri ja sitä varten me on varannut tämmöstä oi sulla on nenästä lähtenyt meikit. Mm. Me on hyvin nojannut siihen. Sen käsi on. Niin. Niin sitä laitetaan sitten joka paikkaan. Tää on sävyissä kuolema. Ja sitten se vaihe, jota me ollaan kaikki odottaneet, eli laitetaan iskelle vähän lävistyksiä naamaan. Ja me oon tehnyt aikaisemminkin tästä video jo, että miten voi laittaa lävistyksiä ilman sitä, että tekee sitä itse lävistystä, joten me laitan sen videon jonnekin tähän näkyville, niin voitte käydä sitten katsomassa sen. Mitäs lävistyksiä me sulla laittaisiin? Mitäs se mennessä laittaa? No kulmakoronit ainakin. Oliko äitille jotain hyviä ehdotuksia? Ja se on herännys. Sonnirengas. Jeesus. Olis täällä näitä neulojakin, että voitais sitten. Ei me nyt reijätä. Elikkä kaikista helpoin tehdä, jos haluaa siis kokeilla vaikka itselleen septumia, niin siis se tehdään vaan ihan silleen näin. Noin. Au. Tässä vaiheessa vois kysyä, että miltä tällä hetkellä tuntuu, että näytät? Ei, en oo kattonut peiliin vielä, mutta tuntui silleen, että silmissä olisi liimaa, vähän semmonen liimamainen olo. Ja naamaa ei kiristy kyllä niin pahasti kuin mitä ne normaalit ihomaalit. Ne kiristy, tuntuu kuin joku maski olisi ollut naamassa. Tää nyt ei tunnu miltä. Tää tuntuu ihan normaalilta. Varmaan näkyy on ihan järkyttävä kuin peli. Mitä te olette mieltä tästä meikistä, että olisiko tää semmonen niinku arkimeikki? Ja koska tää muutos ei tietenkään olisi mitään, niin jos iskellä olisi vielä tällaiset vaatteet, niin me on varannut tätä videota varten myös iskellä semmoset asianmukaiset vaatteet, joten eiköhän vaihdeta sitten ne. Niskähän tarvitsee siihen sen luukkiinsa näin niin kuin perinteisen koottyylisesti verkkopaijan. Ja koska meillä ei verkkopaitoja tietenkään ole miesten kokoisena saatavilla, niin miten verkkopaijan voi tehdä, niin siihen tarvitsee tämmöiset verkkosukkahousut. Ja sen lisäksi sakset. Ensin ne pitää reppiä niin kuin tästä, missä haaraosa on, niin reilusti auki. Ja siinä meillä on niin kuin pääreikä. Ja sen lisäksi näistä verkkosukkiksista tarvitsee leikata vaan toi jalkateräosa pois. Ja samaten sitten toinen. Tosissaan meidän muutos isästä Gootitsi video. Mitä olet ideoita tästä Gootitsista? Loistavaa varmaan. Varmaan genreen sopii, mutta ehkä omalle päivittäiselle lukille, niin tämä ei välttämättä ole se meikäläisen juttua. Hienoja. Minun mielestä tämä kyllä menee ihan täysin jännityksen noista Gootit-huviluukista. Tämmöisihän sillä oikeasti näkyy tallaava jossain VGT:ssä ja tämmöisissä Saksan isoissa Gootit-mestareissa ihan oikeasti. Joo, varmasti. Varmasti sopisi erittäin hyvin sinne joukkoon. Joten jos tykkäsit teistä luukista, niin antakaa tälle videolle peukku ylös, koska tämä minusta ansaitsee sen. Iso peukalo heille. Ja iso peukalo sille, että sinä ylipäätään uskallit lähteä tälle videolle. Kiitos ihan älyttömästi, kun katsoit videon. Toivottavasti viihdyit. Myönnähän tuttuun tappaan seuraavalla videolla, joten se on. Hei, buddy! Hey, buddy!